Sisältövaroitus, puhun seksuaaliväkivallasta. 2023 joulukuussa mut raiskattiin. Mä olin ollut pikkujouluissa, jossa oli ollut ilmaisen viinan bileet, ja olin juonut itteni aivan täysin tuiteriin. Kun olin juonut liikaa, niin huomasin, että nyt ollaan tässä ihan liian kännissä, ja tilasin sitten taksin kotiin. Hyppäsin taksiin ja sitten sammuin samalla. Sitten puolivälissä yhtäkkiä sieltä tulee ilmoitus, että maksutapa hylätty. Että se maksu ei mennyt mun kortilta läpi. Niin siinä vahvassa humalatilassa mä yritin vaihtaa sitä korttia toiseen maksukorttiin, koska ilmeisesti sillä kortilla ei ollut rahaa. Ja toisella kortilla olisi ollut rahaa. Mutta koska olin niin vahvassa humalatilassa, mä en pystynyt sitä vaihtoa tehdä. Mä en nähnyt sitä puhelinta. Mikään ei onnistunut, koska mä olin niin vahvassa humalassa. Ja sitten taksikuski suuttui tästä asiasta, käänsi auton ja lähti ajamaan muualle. Ja sitten se pysäytti auton ja raiskasi mut. Tämän raiskauksen jälkeen se sitten kysyi multa, että onko sulla ehkäisy kunnossa. Ja mä kerroin, että ei. Niin sain sitten vielä hirveät torut häneltä, että miksi et käytä ehkäisyä, kun hän ei siis ollut käyttänyt kondoomia. Sitten, koska tästäkin suuttuneena, niin se ei halunnut heittää mua enää kotiin sieltä. Niin piti oikein anella siinä ilman housuja, että please vie mut kotiin. Ja lopulta se sitten vei mut kotiin. Että sellainen. Kun tää oli tapahtunut, niin mä menin sitten sitä seuraavana päivänä Serikeskukseen. Ja sieltä musta otettiin näytteet ja niissä näytteissä löytyi sen taksikuskin DNAta. Ja siinä samalla sain sitten HIV:n estolääkityksen, jota söin kuukauden ihan vaan siltä varalta, että olisi voinut tulla tartunta häneltä. Nyt on kulunut siitä 2 vuotta ja oikeudenkäynti oli tänään. Mä oon nyt menossa oikeuteen. Pelottaa. Mähän oon tietenkin käynyt siellä Serikeskuksessa ton tapahtuman jälkeen ja musta on otettu nuo näytteet YMS ja niissä näytteissä löytyi sitten hänen DNAta. Että tää on oikeastaan aika niinku open and shut case. Että ei niinku tollasia näytteitä vastaan oikein voi tapella, että mitään ei ole käynyt. Mun lakimies sanoi, että saattaa olla, että se on vaihtanut sen tarinaa, että alkaa selittämään jotain omia tarinoitaan siellä. Että se on mahdollista. Mutta sitten taas aika erikoista yhtäkkiä vaihtaa tarinaansa, kun on siellä kuulusteluissa sanonut, että mitään ei ole tapahtunut. Mutta katsotaan. Siis kuumottavin tässä on vaan se, että aina jos mä joudun puhumaan niin kuin yleisölle, niin mulla alkaa äänkyttää. Ja sitten niin kuin en saa sanoja suustani. Toivon, että tämän jälkeen ei tarvii enää ajatella tätä ollenkaan. Jotenkin näistä asioista on ihan hirveän vaikea puhua kenellekään. Mä en halua sellaista säälikään mua niinku fiilistä. Mun lakimies sanoi, että kannattaa varautua siihen, että se valittaa hovioikeuteen siitä sen tuomiosta. Mutta kuulemma siitä ei sitten enää lykätä pidemmälle, että se käydään läpi tämän vuoden aikana se hovioikeus kanssa. Mulla on ollut viimeisen viikon ajan niinku ihan hirveä olo koko ajan. Ei ole pystynyt oikein tekemään yhtään mitään ja niin kuin ei ole motivaatiotakaan tehdä mitään. Ja kun on vaan koko ajan niin kuin ollut sellainen pelko perseessä. Pelko ehkä siitä, että se alkaa sepittää jotain, niin kuin, mikä ei pidä paikkaansa. Nyt on oikeudenkäynti ohi. Ei herra jumala, mikä helpotus. Siis saman tien, silloin kun mä olin siellä ja mun täytyi puhua, niin mulla oli vain yksi pieni lyhyt hetki, kun multa ei tullut sanoja suusta, mutta se meni ohi aika helposti. Siellä jotenkin niinku ei ollut silleen
niin painostava ilmapiiri, kun mä pelkäsin koko ajan silleen, että mua niinku, kerro nyt totuus! Mä luulin, että tuolla on tollasta. Niin oli suhteellisen niinku helppo olla siellä, kun kaikki niinku, silleen, vaikka ne ei saa olla puolueellisia, niin kyllä ne silleen, tuntui siltä, että minua uskotaan. Heti kun mä pääsin ulos sieltä salista, mä sain siis lähteä heti sen jälkeen, kun mua oltiin kuultu. Mä en jäänyt kuuntelemaan, mitä hän selittää, koska siis tuolla Suomen oikeudessa, niin minä syyttäjä, en mä oo syyttäjä. Mua kutsuttiin nimellä A. Niin A ei saa valehdella siellä, mutta hän, ketä syytetään, niin hän saa valehdella. Niin mä en sitten halunnut jäädä kuuntelemaan hänen valheitaan sinne. Mä olen tässä viimeiset 2 vuotta pelännyt sitä, että mun täytyy niinku puolustaa itteeni tässä tilanteessa ja silleen niinku selittämällä selittää, että vittu, uskokaa minua, minä en ole halunnut tätä. Mutta toi oli oikeasti niinku helpotus, että sai käydä tuolla ja helpotus, että mua uskotaan. Mä en tiedä, onko tässä nyt mitään järkeä, mitä mä selitän. Mun aivot on aika sekaivat tällä hetkellä. Se ei ollut kiva, että kun mä menin sinne ja mulla oli sellainen niin kuin pelkääjän oikeus, niin siinä oli laitettu sellainen sermi, että kun mä kävelin sinne sisälle, niin siinä mä näin sen selän joo. Mutta sitten kun mä istahdin siihen mun paikalle, niin siinä oli ihan sairaan iso niin kuin TV-skriini siellä suoraan meidän edessä. Että mä näin koko ajan, että se tuijottaa mua suoraan silmiin. Että se sermi siinä ei niin kuin auttanut yhtään. Se ei ollut kiva, oli kyllä tosi epämukava fiilis, että toinen pystyy koko ajan katsomaan mua päin. Voisivat ottaa sen saatana screenin pois siitä, että olisi niinku turvallinen olo. Fingers crossed, että hän lähtee tänään sinne vankilaan. Koska se on vankeustuomio tästä, sitä haettiin. Mutta voin sanoa sen, että valtava taakka on lähtenyt harteilta. Mä oon niin onnellinen, että on ohi. On ollut todella raskaat 2 vuotta. Se kun on joutunut niinku odottelemaan ja ei tiedä, että minkälaista tuolla tulee olemaan. Ja muutenkin se, aina kun mä menen sen paikan ohi, missä tää tapahtui, niin mulle tulee sellainen ihan sairaan niinku vatsaan sellainen hirveä olo. Mut äsken ajoin piikin ohi ja ei tuntunut missään. Niin ehkä tästä se healing alkaa. Ihan järkyttävän moni nainen kokee seksuaaliväkivaltaa elämänsä aikana, niin tiedä se, että sä et ole yksin, jos näin on tapahtunut sulle. Ja apua voi saada. Esimerkiksi Seri-tukikeskus, sinne mä menin. Ja tällainen kuin riku.fi, se on tällainen rikosuhritukikeskus, rikosuhripäivystys. Sieltä niin apua saa. Vaikka se onkin raskasta, tää oli todella raskas prosessi, niin kyllä mulla on nyt parempi olo, kun tää on vihdoinkin ohi, kuin se, että olisi vaan itse kamppailut tämän tiedon kanssa, että näin pääsi käymään. Se on aina parempi, että tekijä joutuu vastuuseen